suhtautumisesta klassikoihin. Se on niin, puutu mun asioihin, ja sut voi säilyä tuulitikku rasioihin. Koska yksi asia, mitä mä voin sietää, yhteiskunnan tukipilari. Käsittämättömämpi kusittaa kuin virka-asuinen kyttä tai siivari. Koska noin homot tekevät sitä kusis duunia. Toisin kuin tää äpärä, kunnon kansalainen on kimpus jatkuvasti ihan hupiivaa. Mut vitu pikkupoma vuoropäällikkö tai mikä klovi, niin nyt sä tunkit nokkas värvää asioihin. Nyt me päästään tasoihin. Mä tunnen sun asuntoon. Saat pesis tagaa ohimoon, kunnes oot tajuton. Sit mä sidon sut johonkin vitu tuoliin ja keskityn sun perheeseen. Mut eka herätä sut kattoo, kun sun elämä romahtaa kuin VTC. Yksi kun mä nussin sun vaimos perseeseen. Ja lopuks tatuoin se otsaa teksti P-E-T-O-S. M käy kitiseen, naamaan pari oikein suoraa. Huora, turpaki ja väännä mulle ruokaa. Saatana penskat, mä en jaksa kuunnella tota parkumista. Näyttäis et poikas pelaa foodista, siispä jalat saa ven suurista. Ja räkänen tyttärestä, saa opetella imee munaa. Mä oon pahoillainen, mut teidän fajaa ja tää tähän tilanteeseen. Mä en voi muutkaan. Sit päästääkin sit suuhun vitun natsi. Se on saletti, et sä tuut delaa mahdollisimman hitaasti. Sä et usko, et mulla on pokkaa, mut mikä tää on mun kädestä kiiltävä. No oisko veitsi, mä hoitelen sut kun vitu Yorkshiren viiltäjä. Ja palottelen sut ja suu huoras. Viilä sun dikki sirti ja laita se sun suuhus niinku ne duunaa Ruandas. Ja jätän sut kituu. Metsi painuu vittu ja lopuks valellen koko paskan bensällä tartu tuli tikkuun. Koska sä et huolehtinu vaan sun omista asioista. No tää oli Pekka ja brutaalien mielikuvituksen tuotettu. Väkivalta viidettä. Tai sitten ei. Vasikoi Boost Brothers ja ota selvää.